nopeasti karttiin siellä vielä kun... Niin. Onko siellä yksi? Onko yksi noista vielä pentu, kun se on pienempi? Kävelee rauhallisesti vaan. Aina nyt ne alkoi juoksaa. Nyt ne alkoi juosta. Aika pitkään silti uskalsi seistä. Häh? Okei. Siitä niin on. Joo. Ai vitsi kun jalat alkaa lähteä. Tässä on ihan... Mun polkimet ei oo kyllä enää kovin gripikkäät. Okei. Oho. Tuo on huono laskeutumispaikka. Vähän huonosti meni noi puulaiturit, mutta Vitsi! Nyt on kyllä ihan mutainen jo. Woo! Nice! Oh! Woo! Yeah. Se oli hauskaa. Se on yllättävän pitkä. Noin se Rock Garden. Ja katso, että oli pystysvara. Joo. Vähän teknissä kyllä noi jotkut nousut.
Toi ei oo kiva. Ja nyt tulee Mustamäki. Mustamäki. Tää on se tosi jyrkkä. Katsotaan. Speksa. Ei. Mun mielestäkin varmasti, että se kaadu. Se näyttää niinku vähän hurjalta ja helpolta samaan aikaan. Varo tota kohtaa, mun mielestä tökkää. Toi oli kyllä jänskä. Jyrkkä rooli anna tosta ihan suoraan. Joo. Joo. Mä tykkään tästä paljon. Joo. Ei se nyt mikään hirveen pieni väli. Sieltä tulee joku. Onko tässä jotain tällaista kivaa? Joo. No se flow mikä tulee jossain vaiheessa, niin se on sellaista ihan oikeeta flowta. Niit. Vaikea linja. Okei. Woo! Oho. Näytti, että se olisi ollut droppi, mutta ei se olisi haitannut kyllä. Okei. Pääsenkö? Pääsen mä. Toi on vähän vaikea. Tää on ainakin leveä ja muuta. No se meni vähän paremmin. Oho. Se oli vähän sketchi. Pääsin tässä rännissä ylös. Oho. Joku tossa pystyy. Mitä? Ollaan ylhäällä. Joo. On sun video. Joo. Ai mitä? Ei mitään, mä oon sieltä kuvan tuossa. Se oli ahas. No onhan tääkin ihan hauskaa. Tällaista. Niin.
Okei. Mitäs täältä? Aha. Tässä ei oo. Tuo on suljettu näköjään. Tää on vähän pelottelua kyllä. Ajaa, tää kääntyikin tänne päin. Hei, kyllä tää taitaakin olla se flow-pätkä. Hei, kyllä tää on se flow. Okei. Okei. Toi tuli yllätyksenä, kun aurinko paisoi silmään, niin ei nähnyt, että siinä oli hyppy. Oho. Ei. Oota. En mä tätä vedä, mut toi on näköjään. Noin. On kamera päällä. Vähän keissasi. Cool. Hei, tonne tulee vielä lisää. Se on joskus sitten kun osaa. Yeah. Niin. Ainakin se minigäppi tuli vedettyä, mikä oli sitä aiemmin. Hei. Katsotaan näitä pitkä skini. Yes. Tämänkin mä toivon, että mä löytäisin. Ja sit se löytyi. On vähän iso vaihe tähän. Onneksi se ei oo märkä. Menen täältä alalinjasta. Toi oli jännittävä. Sai olla varovainen, ettei tippu. Yeah. Häh? Nyt se taisi pysäyttää nauhan. Kyllä se on päällä. Alkaa pikku flowlla. Tässä meillä tuli pyöräongelmia. Niin, tai sit se vaan tuntuu, kun on paljon paremmat pyörät. Niin, ja mulla oli vielä sellainen tosi huono jäykkäverä. Ai niin, osa vuokri. Kohta on kyllä tarvitsee sitä energiaa. Haho! Elikkä vasemmalla lähtee Raanan. Oi! Tässä pitäisi olla bermi.
Ei se ollutkaan. Näytti hurjalta ylhäältä. Oho. Toi ylösmeno taas sitten on vähän hurjempi. Okei. Okay. Pelottavaa. Sivu. Kaikki niin näyttää paljon pahemmalta, jos on niinku ahas sellainen. Meni vähän sivukalle. Tässä oli paha kohta. Ai vitsi, mulla meni väärinpäin pyörä. Onko se paha? Toi kyllä on vähän yllätys toi, mikä tulee sen jälkeen. Että on se siltikin aika jyrkkä toi. On se. Mut toi oli ihan niinku... Jatketaan. Mä olin vaan sitä ruvallaan. Niin. Mitäs täällä tulee? Ei mitään pahempaa. Onneksi nämä kalliot ei oo märkiä. Niin, Oi vitsi. Mä en nähnyt kun aurinko paistaa silmää. Aurinko paistaa ärsyttävästi toiseen silmään, ei näe kunnolla. Oho. Hei, täällä on taas flowta. Oi vitsi. Noi kivikot noitten... Toi ei oikein sovi flowhu, et siinä on niinku kivikkoa siinä vermissä. Tai vermi ennen vai jälkeen. Oho! Mä katsoin, että tää oli kivestä tehty, mutta se näytti vähän kivestä tehty. Se oli hauska pätkä taas. Täällä on nää kaksi. Täältä me nyt mentiin. Joo. Mun mennään varovasti. Iskä. Katsotaan etänä. Kuinka paljon se kiertää. Se on toi. Nyt katsotaan. Ajetaan tarkasti, ettei ajaa toki vaan. Kumpi mennään vetää? Mut tossa voidaan joku mennä. No mun oli tarjoituksena vetää ainakin 2, mutta ainakin 1 vedetään sitten. Ai mikä? Oh. Tekninen. Kyllähän näitä joitain kohtia ihan helposti. Täältä tulee tää kohta. Ei tullutkaan. Tää on vielä ihan chilli.
Mä katsoin, että toi oli se tosi yksi jyrkkä kohta. Mut siinä olikin vaan tollanen puuta. Ei tässä oo paha. Tässä on vaan rockrolli. Joo. Ai jahas. Mikäs täällä tulee?